Tervetuloa sisään. Tässä on tosiaan heti ensimmäisenä olkkari. Mä pahoittelen, että tuolla on just jonkun pyykit kuivumassa. Täällä on niin hirveä sää tällä hetkellä, että ne ei voi olla tuolla meidän partsilla ollenkaan. Voidaan käydä tuolla partsilla. Nyt tää näyttääkin vähän paremmalta tää sää. Aamulla oli ihan karsee sade. Mä vasta nyt huomasin, että tuolla naapureilla on uima-allas. Mä oon pikkasen kateellinen. Mut joo, eipä täällä partsilla ole sinänsä mitään ihmeellistä. Täällä onkin sit meidän keittiö. Tää on ihan yllättävän iso. Tässä on meidän ruokailutila. Ja täältä löytyy varsinainen keittiö. Täällä on tiskit vähän levällään, miten sattuu. Me tosiaan asuu täällä 6 ihmistä, niin täällä on toiselle kolmikolle tossa jääkaappi ja toinen löytyy tuolta. Eli tässä oli nyt nämä yhteiset tilat, sit jatketaan matkaa käytävälle. Täällä käytävän varressa on siis kaikkia makkarit ja sitten on vessat. Tuolla on pelkkä siivouskomero. Täällä on meidän vessa. Eli tätä kylppäriä käyttää 3 ihmistä. Luonnollisestikin on erilliset tällaiset kylmä- ja kuumahanat, mistä saa sitten taiteella sopivan lämpöistä vettä. Sitten täältä löytyy toinen vessa. Tää ei varsinaisesti ole mun käytössä, mutta täältä löytyy pesukone. Eli niin kuin noi jääkaapit, niin nämä vessatkin on jaettu silleen, että 3 ja 3. Mut sit täältä toisesta löytyy myös tää pyykkitupa, niin tätä voi käyttää siihen tarkoitukseen. Ja sit mennään mun huoneeseen. Tää huone vilahtikin jo sillä matkavideolla, joten tässä ei nyt ole mitään hirveästi uutta ja ihmeellistä. Täällä on edelleen kenkärivistö. Sänky ja yöpöytä, dataushengailupiste, vaatekaappi ja vaatetuoli. Täällä on tämmönen taiteellinen kelloseinä. Ja sitten täällä on vähän piristyksenä Anniinan kaikkia kortteja. Sitten reissuajan vinkkinumero, en tiedä kuinka mones, mutta maailman kätevin on tää tämmönen jatkopala. Jotenkin siis tällaisissa paikoissa, missä tarvii adapteria. Ja vaikka ei olisi mikään adapterimesta, niin silti just vaikka hostelleissa reissatessa tommonen pala ihan sairaan kätevä, koska harvoin on niin, että sun käyttöön on varattu niin useampi kuin yksi pistoke, niin silloin on aika näppärää, että on sitten useampi itsellä noita paikkoja. Riippuu tietysti siitä, paljonko elektroniikkaa on mukana, mutta mulla on yleensä ainakin useampi kamera, läppäri, no puhelime yleensä saa johonkin USB-juttuun laitettua, mutta kuitenkin. Eli tällaista suosittelen ehdottomasti. Tuolla on joogamatto säilössä. Ihmeen hyvä matto tollaiseksi 10 dollarin matoksi. Suurin ongelma on, ettei mulla ole semmoista kokovartalopeiliä. Mulla on täällä vaan pikkupeili. Ja vessassakin on vaan sitten, että se vessan peilikaappi. Ei ole sellaista niinku kokovartalopeiliä ollenkaan. Tämä meidän kämppä siis sijaitsee Randvikissa, eli täältä on semmoinen 1,5 tuntia bussilla ihan keskustaa ja sitten parikymmentä saa kävellä rantaan. Eli mun mielestä aika optimaalinen sijainti. Täällä on sellainen oma pieni keskusta tai semmoinen yksi niin pääkatu, missä on kyllä ihan paljon kaikkia ravintoloita ja kauppoja ja näin poispäin. Ja se on juokapaikka sijaitsee kanssa siellä. Eli täältä ei missään nimessä tarvitse joka päivä päästä keskustaan. Mulla on tää kämppä siis ensimmäisen kuukauden ajaksi, kunnes tän niin kun huoneen oikea asukki tulee takas reissaamasta. Ja mä en vielä yhtään tiedä, mistä mä rupean sitten etsimään seuraavaa asuntoa. Mulla ei ole niin kun mitään tietoa, että mistä Sydneystä etitään kämppiä. Mä en yhtään tiedä, mitkä on oikeat nettisivut, mutta se varmasti selviää. Että tän kämppä mä löysin niin kun netistä ihan sattumalta, ennen kuin mä rupesin oikeastaan edes etsimään asuntoa. Mä olin ajatellut, että mä voin ottaa joku hosteli ekaksi viikoksi tai jotain vastaavaa. Mut mulla on nyt vasta ensimmäinen viikko täällä takana, joten mulla on 3 viikkoa aikaa etsiä uutta kämppää. Eli ei sinänsä mitään hätää vielä. Mulla on ollut viime aikoina jotenkin ihan mielettömät asuntoenergiat. Mä oon aina löytänyt kämpän just silloin, kun sillä on ollut tarvetta. Jotenkin tosi helpolla. Niin mulla on kova luotto, että seuraavakin asunto löytyy jollain ihmeen kaupalla. Kämpät on täällä aika kalliita. Ne hinnat ilmoitetaan yleensä viikoissa. Tääkin on reilu $200 viikko. Ja mitä mä oon kuullut, niin semmosen 200-250 paikkeilla on suurimmat osa tällaisesta kimppakämpistä. Eli aika lailla sillä hinnalla, mitä mä voisin kuvitella Helsingissä saavani ehkä yksiön, niin saa täällä niinku kimppahuoneen.
Mutta tää kämpän esittely oli nyt tässä. Toivottavasti sä saat tästä jotain irti. Ei täällä hirveesti ole esittelemistä, kun mä oon pahemmin täällä niinku mitään sisustellut tai muuta. Tää ei oo ehkä mikään sisustajan unelma, mutta tämänhetkisen tilanteeseen tää on ihan mahtava kämppä. Jos tykkäsit tästä asuntoesittelystä, niin laita peukut pystyyn. Ja jos et ole vielä sitä tehnyt, niin tilaa ihmeessä mun kanava, että saat lisää kaikkia Aussi-videoita. Mulla ei muuta tällä kertaa, joten nähdään ensi videolla. Moikka!